Yeah. Sanni. Sanski, ehkä. Ei oikeastaan semmoista virallista lempinimeä. 2021 kesäkuussa. Itse asiassa mun silloinen amiksen opettaja vinkkasi mulle, että hei, tarvis muuten jätskikiskalle työntekijää, että Aikanin kautta pääsis. Ja sit mä sanoin, että okei, mennään vaan ja sit edelleen on tällä tiellä. Aloitin jätskikiskalla ja sieltä menin duuniin buffaravintolaan ja sit mulle alettiin opettaa alakartteen. Ja sen jälkeen mä aloin myös harjoittelemaan baarihommia ja kävin silloin ton ravintola catering alan koulutuksen niin kun just Aikanin kautta oppisopimuksella. Ja nyt mä oon Tampereen Jolennessa töissä. Lempparitilaus joko ihan perus keskari, keskiolut, tai sitten viskisauri. Yleensä se vaihtelee oikeastaan niin kuin päivän ja mielen mukaan mitä mä tilaan, mutta se on yleensä joko viiniä tai tekilaa. Yleensä mut muistetaan ehkä silleen huumorintajusta siitä, että mä nauran koko aika ja oon koko aika äänessä. Ja mulla on valkoinen pitkä tukka ja välillä ehkä en käytä aivoja. Luokanopettaja tai poliisi. No lähitulevaisuudessa mä haluaisin muuttaa Australiaan ja sen jälkeen voisin miettiä opiskelua. Katsotaan ensin tää reitti. Mä saan tosi paljon ihmisistä energiaa, niin se ja työkaverit ottaa. Mä olin 14-vuotiaan mun iskän silloisessa ravintolassa duunissa. Jos sä tykkäät ihmisistä ja asiakaspalveluduunista, niin käy ihmeessä kokeilemaan ravintola-alalla duunia. Mä itse ainakin tykästyin siellä hirveästi. Ja se, että sä menet kokeilemaan niin et sä menetä mitään. Ja varsinkin kausiduunit, mulla itselläkin on ollut haaveena, että pääsisin vaikka Lappiin lähteä tai muuta, niin ihan varmasti älyttömiä kokemuksia siitäkin sais. Kyllä.